kävi. Kävi, joo. Kato, olisi ollut mielenkiintoista nähdä, että onko se rajoitettu vai ei. No se johonkin rajoitettu. Ei se kyllä tuntunut missään. Katsotaan kun tää hiipii tästä postia. Niin just. Noniin. Lattia. Tossa tulee rekka, tuleeks tuossa pikkuauto tielle. Ei se tullu näyttää vähän valoa ja sitten näyttää. Äijä vetää kaarteessa saatana 250. 270. Täytyy vähän himmaa hetkeksi. No niin, tää kaarre on aika jyrkkä tässä vauhdissa. Ei vittu, lopun nyt jo. Mä haluun polkasta. Anna mennä nyt vaan. Annetaan mennä sitten. Nyt on suoraan, nyt on suoraan. Nyt kokeillaan. Se 270. Ai, 270 on rajoitettu, nyt tulee rajoite. Tuliko? Joo. Yes! Vauhtia. No niin, hiljennä sitten vähän. Ei. Sun hiilikuitu kattos lähtee nyt irti. Mikä lähtee irti? Sun hiilikuitu kattos lähtee irti kun Jumakalta. Saksan kaunis maaseutu. Mistäs ton sai pois? Hankki. Tossa niin Paina sieltä päästä sieltä. Täältä. Sieltä. Täältä. Sieltä päästä. 37 saa tankin. 39 putkarteen. There is a slight possibility that we might make the ferry. Mulla tuli kyllä vähän hiki tässä. Kato rattiin, vähän kostu. Kämmenet. Juman kautta sentään pilaa nahkarattia, poika. Ei susta miksikään formulakuskiksi olisi ollut. Eikö pitäisikö olla hanskat kädessä? Harmi, ettei tullut otettua ajohanskoja. Nyt täytyy löytää tankkauspaikka. Joo, mä pistän videon kiinni.